Heippa, mä olen vähän soppaillut vaihteeksi ja nyt mä ajattelin, että mä yritän tämä helmikuun ajan olla, että mä en ostele hirveästi, että nämä on nyt suurin osa hankittu tammikuun aikana, kun on ollut alennusmyyntiä ja kaikkia ja mä en tosiaankaan ole maksanut näistä hirveästi, että alkaa siitä murehtiko. Ja mä otan ensin, tässä on pretty.fi. Ja täältä mä sain todellakin pidettyä itteni, että mä tilaan vaan tämän yhden tuotteen, minkä mä näin yhdessä blogissa. Ja halusin kokeilla, koska mä en tiennyt, että näitä edes tehdään enää. Sakset avuksi. Ja en ole tosiaan avannut vielä tätä. Nää pakkaa nää kyllä tosi hyvin aina tuolla pretty.fi. Elikkä tää on Isadoran. Tämä on cake maskara, eli kakkumaskara, jota minä en saa auki. Nyt, joo, tämä on ihan samannäköinen, mitä silloin ennen vanhaakin, kun näitä käytettiin. Eli tähän pitää laittaa vesitippa ja sitten tällä harjalla vähän otetaan sitä väriä, levitellään se vesi tuohon niin, että tähän tarttuu mustaa väriä ja sitten vaan harjataan ripsi. Ja mä en malta odottaa, että mä pääsen tätä kokeilemaan. Ja tää hinta oli 10 paikka. 10,90 ja toimituskulut on ollut 1,90 €. Sitten on tällainen isompi paketti. Tää on lovit.fi. Ja ne muistaakseni lopettaa, että siellä oli nyt todella hyviä alennuksia. Ja mä sanon, että tää on yhteissumma ollut 32 €. Ja mulla on täällä 3, 4, 5, 6. Mulla on 8 tuotetta täällä, että siitä ei tuu per tuote sitten paljon mitään. Ja mulla on tällainen merkkinen kynsilakka. Tämä on, onkohan tuo 99 Precious tämä sävy. Ja kiva tällainen neutraali. Ruskehtava. Ja mä mennään nyt aika reippaasti läpi, koska näitä on monta pakettia. Sitten oli Barry M. Lip Liner. Ja tää on tällainen ruskehto, punaruskea. Ja toinen lip lineri, PH Cosmetics. Tää on veden kestävä. Ja sävy on Maven, oiskohan se tuo Moven, en tiedä, mutta tää on tällainen, tää on vähän ruskeampi kuin tuo äsken, oli tuollainen punaruskea, niin mä oon nyt näihin jotenkin mieltänyt. Ja sitten on ruskean sävyinen Barry M. Lip Gloss. Ja tämä on sitten tuon näköinen. Ihanasti joku käsikarva tuossa, jos on nyt sitten voideltuna. Sitten oli ihana tällainen myöskin merkkinen. Tämä on Plus Bronze. Ja täällä on peili täällä. Oh, sorry. Täällä kannen sisässä on peili. Sitten tässä on tällainen pieni harja. Ja sitten vielä tällainen. Ja tää on tällainen bronssivärinen. Wow. Laitetaan vähän tuohon vaikka. Oikein bronssinen tällainen. Ihana kiiltävä kesäksi varmaan tosi hyvä, koska nyt voi olla, että on jopa liian bronssinen tähän vuoden aikaan nähden. Ja sitten luomiväri. Ja mä otin tämän, koska täällä on tätä kultaista ja hopeaista. Ne on tuossa. Tuossa on vielä tuo bronssikin tuosta äskeisestä. Niin tällä saa kyllä kivoja meikkiä tehtyä. Sitten on Dewpots. Tämä on myöskin merkkinen
Rich Color Eye Define Cream ja väri on Twilight Bliss. Ja ihana tällainen, sopii mun kynsiin varmastikin tällä hetkellä. Ja mä ajattelin, että tätä voi niinku käyttää meikki luomiväri pohjana, jos ei muuta. Se on tuossa. Ja sitten vielä täältä kaupasta viimeinen. Oli tällainen ihana, tää on niinku nahkaa. Tällaista sefran nahkaa. Toivottavasti ei ole aito, koska minä pidän sefroista. Miten tää aukeaa? Ei tää aukeakaan. Paina. Sitä piti painaa. Ja oo, mikä ihana, mä peitän tuosta tuon peilin. Täällä oli niin ihania sävyjä ja tää oli joku 12 €. Ja näissä on, mä otan täältä tätä mintuun vihreää, niin todella hyvä pigmenttikin vielä. Ja tosiaan 12 €, ja tässä on ihana, tässä on peili, monta sävyä, plus että tää on ihana pehmustettu, nahkainen, tyylikäs paketti, minkä voi ottaa mukaan, niin tuota voin todella suositella. Ja tässä on tää mintuun vihreä, on siitä nyt esimerkkinä. Mäpäs pyyhin vähän. Mulla on tällainen rahat tällä lailla rullalla, koska mitäpä sillä muutakaan tekisi, kun pyyhkisi kaikkea. Näin nyt kyllä lähetti. Niin, täällä oli osta tosiaan vedenkestäviäkin tuotteita. Sitten on tällainen räjähtänyt paketti. Tämä on lähetty. Tämä Blackstreet Webshop Helsinki. Olikohan se sen kaupan nimi? Mä en oikein muista, mutta otetaan nyt tämä ensin tästä pois. Eli huivi. Sori. Tällainen iso huivi. Ja jälleen kerran en ole näistä montaa euroa maksanut, että älkää surko. Sitten oli tällaiset korvikset. Nämä ei ole todellakaan yhtään mun tyyliset, koska mä huomasin, että noilla on vissiin moottorisahat tai jotain kädessä noilla. Onko nuo majavia vai mitä nuo, mutta Evil Teddy nämä on, mutta mä leikin, että ne on vaan itse häntä tai jotain, niin mä voin niitä pitää. Sitten oli tällaisia vaaleanpunaisia niittiä. Näitä saa niinku itse laittaa sitten mihinkä haluaa. Ja sitten oli tällainen käsirengas, rannerengas tai rannekoru. Rauhan merkkejä. Tää nyt sitten tasapainottaa sitä moottorisahatyyppiä. Ja sitten nämä, minkä takia mä sieltä alun perin tilasin, niin hiusvärejä. Ja ihania oikein niin kuin värejä tosiaankin, että tässä on Cardination Pink ja White Toner ja Mandariini. Ja mä haluan sellaisen ponitukan, niin joku nuota suosittaa. Eli mulle se taisi olla Kiiu. Mä linkkaan hänen kanavan tähän alle, koska silloin ainakin nyt ihana ponitukka. Ja mä tosiaan laitan vaan raitoja, että mä en pysty niinku koko tukkaa laittamaan. Ja täällä on tällaiset värivaihtoehtoja, olisi löytynyt, mutta mä nyt tosiaan ajattelen, että mä koitan ensin tuollaisia vähän tavallisia, että kun mulla on valkoinen, niin mä pystyn sitä sekoittamaan ehkä näihin. Tai sitä Kiiu justiin sanoi, että jos sekoittaa hoitoainetta vähän näihin, niin ei tule sitten niin voimakas se väri. Sitten täältä oli vielä yksi tällainen ihana koru. Tääkään ei ollut monta euroa. Tässä on nahkaa tämä remmi ja sitten kiva tuollainen koruosuus.
sitten se loppui siihen. Sitten seuraava paketti. Joo, mä tiedän. Aika paljon näitä. Tää on Nordic Feel. Ja nää on nyt maksanut yhteensä sitten 60, mutta täällä on Victoria's Secretinkin tavaraa. Elikkä mä otin tällaisen. Mulla on yksi body spray ja yksi vartalovoide ja mä oon niistä tykännyt niin paljon, että mä tilasin näitä lisää. Ja tää on Raspberry and Sandalwood body lotion ja sitten on tämä body spray. Tämä on Red Plum ja Freesia. Ja aivan ihania, mä oon näitä jo vähän testaillut, niin arvokkaa mitä, no mä tykkäsin niistä yllättäen. Sitten mä oon halunnut kokeilla tällaista Macadamian oilia. Tämä on jätettävä hoitoaine, niin mä otin nyt tällaisen sitten testiin. Ja luultavasti siitä tullaan kuulemaan vielä. Sitten täällä on vielä meikkituotteita, 4 kappaletta. Onks nää on kaikki sattumalta NYX-merkkisiä, NYX. Ja tässä on ensin tällainen peiteaine. Mä oon tykännyt siitä, mikä mulla on se. Mä en muista, mutta mä kirjoitan sen vaikka tähän. Niin. Tää on tosi hyvä. No se ei varmaan toivottavasti näy, koska se on peiteaine ja tää on HD Photogenic Concealer. Tätä voin kyllä suositella. Ja sitten oli NYXin jumpokynä. Mulla on tämä se Milk, mikä on todella hyvä niin kuin loomiväri pohjaksi. Ja mä otin nyt tämän väri on Jogurt 611. Wow! Ja tää on ihana tällainen tuon värinen. En tiedä mikä. Onko se nyt sitten muka jogurtti? Riippuu vähän mikä jogurtti. Sitten on vielä 2 tuotetta. Täällä on NYXin Color Lip Balm, eli värillinen huulivoide. Ja tämä on, onkohan tuo se väri, Merci. Tuon värinen ja mahtuuks vielä jonnekin tuohon vaikka. Eli tästä ihan tuloa tätä väriä. Ja sitten on varmasti hoitava myöskin, koska on lip balm. Pääs laitan vähän. Kivasti tulo sellainen kiva sävy. Sitten on tällainen body gloss. Ja tämä väri on Apple Strudel. Ja tää oli ihana tällainen hempeä väri kevääksi, kiva. Wow! Halusin vaan haistaa tätä, kuinka hyvältä se haisee, koska sieltä tuli ihana tuoksu. Otetaanpa sieltä raharullasta vähän taas yksi satku, niin saadaan pyyhkiä vähän tästä ylimääräisiä. Ettei ne sotkenut joka paikkaan. Sitten on vielä muutama tuote. Ottako vielä mukana. Tää on ihan järkyttävän näköinen paketti. Tää tuli jostain Kiinasta. Mutta kun nää oli niin tosi halpoja, että ihan niinku muutamalla eurolla sai koruja. Ja mä en nyt muista mikä kauppa tämä oli. Mutta mä etin sen jostain ja mä kirjoitan sen tähän. Ja ensimmäinen koru uunista ulos. Tää on tällainen. Ja nää oli siis ihan tosiaan muutaman euron. Tässä lukee Love. Ja sitten on tollanen joku helmikin siellä roikkuu. Ja tää on kiva tällainen arkikäyttöönkin sopiva. Sitten koska mun näihin ketjuihin nyt mieltynyt, niin
Mä otin ketjun ja tää oli niinku ihan hillittömän suuri. Ja tää varmasti jää kyllä ehkä poikien leikkeihin. Ja tää oli ihan muovia tällainen. Ihan tosiaan lelu, mutta ei varmasti ollut kallis. Ja sitten täälläkin on vähän tällaista ketjua. Tää on nyt kultaisen värinen ja tää on kivasti vaan tässä niinku osittain. Ja tässä on kaksinkertainen tämä, muuten tämä ketju, että on tosi kiva. Ja sitten tämä. Tää oli ihan super ihana. Olisiko tää ollut 3-4 euroa, mutta kuitenkin ihan naurettavan edullinen. Ja tää on näin iso ja tosi näyttävä ja sopii monen värisen vaatteen kanssa. Ja sitten vielä. Ja nämä maksoi yhteensä niinku reilusti alle 20. Ja sitten on tällainen. Tässä on kuminauhalla. Tää taisi olla muuten hiuspanta. Oi. Tuun ihana kampaus menee pilalle. Hiuspanta tosiaan taisi olla ja kiva tällainen kesäksi. Ja sitten on korvikset. Ja nämä on tällaiset. Niissä roikkuu timantti ja ne on pyöreät tällaiset timanttiset. Ja toinen on yllättäen samanlainen. Ja vielä yhdet korvikset tästä kaupasta. Nämä oli eri paria. En tiedä miksi, mutta ei se haittaa. Se varmaan piti ollakin niin. Sitten on vielä ihan muutama tuote. Muistatteko, kun mä ostin Keskiseltä näitä? Nyt mä löysin näitä lisää sieltä. Nämä on tosiaan euro 50. Ja nämä on tosi hyvän niin kuin meikkien säilytykseen. Ajattelin näitä. Niin euro 50. Ja mä otin nyt näitä sitten lisää, niin 4 pakettia. No ensin tuli 2 nuota, mihin on kirkkaat vetimet. Sitten tuli yhtäkkiä 2 tällaista, mihin on siniset nämä vetimet. Mutta siinä ei lukenut mitään, että hei, näissä on eriväriset nupit, mutta mulla on nyt sitten 2 eriväristä. Ehkä mä selviän siitä. Sitten eurolla sai tällaisia. Ja mä ajattelin, kun mä teen sitä ponitukkaa, niin mä otin pari tällaistakin, että voi laittaa sitten lisäksi. Ja sitten tää on viimeinen, tää ei liity nyt mihinkään, mutta tällainen verhotanko, vaijeri. Mä ajattelin vähän vaihtaa tätä taustaa, niin mä laitan sellaiset vaaleat verhot sitten kevääksi, niin siinä mielessä se liittyy tähän videoon. Ja eipä siinä. Tavaraa on ja nyt mä saan alkaa käyttää näitä. Mä oon niitä säilyttänyt, että mä saan näyttää mitä mä oon löytänyt. Ja toivottavasti näistä löytyy jollekin jotain kivaa. Ja nyt ei toivottavasti kyllä taas toivotaan, niin kuulkaa. Että niin toivottavasti nyt ei helmikuulla tule hirveästi shoppailuvideoita, koska mä yritän olla. Avonit on tavallaan pakko tilata, koska mä teen sitä työkseni, mutta että ne mä näytän sitten, mutta nyt ei sitten toivottavasti muuta shoppailua hirveän paljon ainakaan. Heippa!